Ja mun mielestä VMP:lle tulos mun työura-aikana, se tuli semmoiseen itse asiassa aika haastavaan kohtaan. Mä olin armeija tulossa, mä en oikein tiennyt mitä tehdä ja mä en halunnut olla ravintola-alalla enää. Ja sitten VMP tarjosi semmoisen mahdollisuuden mulle, että pääsi vähän kokeilemaan erityyppisiä työmahdollisuuksia. Niin se oli tosi hyvä, koska sitä nuorena iässä ei välttämättä ole niinku selkeät kuvat, että mihin haluaa mennä. Mutta yksi mikä jäi erityisesti oli semmoinen kaupallisuuteen kiinnostus. Eli asiakkaiden paristyöskentely ja sitten tavallaan nyt kun katsoo, niin on ollut hauska huomaa, että asiakaskokemus varmaan, niin voi olla, että siellä on sitä aikaakin, mikä on jäänyt mieleen, että miten asiakkaita palvellaan. Mitkä asiat ei ole vanhentunut tai muuttunut, niin kyllä ihmisen haluaa kohdata ihmisen. Inhimillisyys on ylipäätään läsnä tänä päivänä, vaikka meillä on digitaaliset ratkaisut ja ympäristöt, niin ihminen haluaa monesti semmoista inhimillistä, empaattista kohtaamista. Ja sen takia mä oon tykännyt semmoista sanonnasta aina, että välittäminen on paras markkinointistrategia. Ja työviihtyvyys, niin kuin se, kun ajatellaan, että sehän vaikuttaa tietenkin muuhun elämään. Että se voi tehdä niin, että työssä nyt vaan työ on vaan työtä. Se on kaunis ajatus, aina sanottiin, että työhän on vaan työtä. Mutta kyllä se, miten sä työssä viihdyt, miten sun kollegat tai ympäristö, se niin kuin, missä sä työskentelet, niin se vaikuttaa siihen muuhun elämään tietenkin toistepäin. Niin kyllä mä sanoisin sen, että varsinkin tänä päivänä, kun maailma tulee muuttumaan, niin jos on semmoisia ajatuksia, että hei hetkinen, että mitäs mun kannattaisi ehkä mahdollisesti 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä tehdä tai mihin erikoistua, niin se kannattaa aloittaa, koska sitten yhtäkkiä niin se voi käydä niin onnellisesti kuin itsellä, että sitten sä löydät itsesi, että edelleen 15 vuoden päästä sä nautit työnteosta, joka on mun mielestä niin kuin aika iso rikkaus elämässä, että ei ole silleen, että 8-4 tai 5 on aina jotain, mitä on pakko tehdä, vaan jotain, mitä saa ja haluaa tehdä. Ja mä sanoisin, että oma vinkki olisi varmaan se, että mikä ehkä on käynyt niin kuin itselle, niin pyri olemaan utelias. Mitä tämä uusi trendi tai termi tai uusi niin kuin iso muutos voi tarkoittaa mulle? Mitä mahdollisuuksia se tuo ylipäätään? Miten se muuttaa? Ja sitten semmoinen, että pyri olemaan pinnan parempi huomenna kuin tänään. Se on ollut mulla semmoinen, että et sä voi odottaa, että susta tulee huomenna niin kuin jonkun aihepiirin superekspertti. Mutta jos sä oot pinnan parempi joka päivä, niin sä huomaat, että aika nopeasti se kehitys tapahtuu. Että ei tää maailma niin nopeasti muutu, että ei tarvi hypätä mitään loikkia tai ajatella, että voi että, kun mä en tiedä tästä tarpeeksi. Jos sä systemaattisesti pyrit kehittämään ittees, niin sä tulet pärjää ihan missä vaan ammatissa.